Moi! Tänään mä ajattelin kuvata My Day ja heräsin tossa 10 minuuttia sitten. Kello on nyt 14.11 ja niin, heräsin just äsken ja nyt mä menen keittämään kahvia ja syömään jotain. Ei oo yhtään mitään suunnitelmia tälle päivälle. Tää päivä on niinku ihan tyhjä vielä. Joten, niin. Mä en jaksakaan tehdä tänään mitään aamupala-aikakahvia. Mä lähden tästä nyt suoraan kaverille käymään siellä kahvilla nopeesti. Tai no nopeasti, mulla on tässä 2 tuntia aikaa, kun se lähtee sitten mummulle. Niin mä juon siellä kahvin. Ei tarvi himassa tehdä. Noin, ja nyt lähden. No niin, mä kävin nyt siellä kaverilla. Tulin himaan kahville ja kello on nyt 15.58 ja justiin 4. Ajattelin himassa juoda kahvit, sitten mennä ehkä johonkin. Ja niin, tää on tosi kiva, kun ei oo yhtään mitään suunnitelmia päivälle. Joten katsellaan tässä jossain kohtaa.